No niin, hyvää huomenta. Kello on nyt 7:35 ja tultiin eilen Kiendesheimiin, niin mitkäs nyt on tunnelmat, kun lähdetään tonne kohti Bessekkeniä? Jännittää vähän sen. Hyvät fiilikset. Hyvä fiilis. Vähän perhosia vatsassa ja pipossa. No niin, me ollaan nyt päästy veneellä tänne Memurubuun tai Memurubuun. Onnistuuko ennalta? No niin, tie lähtee nyt kohti ylöspäin toistaiseksi tienä. Mitkäs meiningit? Hyvät. Hyvät, tässä on vaellettu jo viikkokausia. 300 metriä siis. Okei, eiköhän lähetä matkaa. All right. No niin, ollaan päästy 100 metriä. Miltä tuntuu? Eiköhän jatketa matkaa. Siellä joku yöpyy. No niin, mitkäs tunnelmat? Hyvät tunnelmat, että rakko ei tällä hetkellä aiheuta minkälaisia ongelmia. Se rakkolaasta on kyllä naapuraan jo aina saavuilla saa painoa pois sieltä kantapää-alueelta ja muutenkin kevennettyä nousua. Tuntuu ihan hyvältä. Vaellus vai lepopäivä? Vaellus on rankka. Mites Jenna, tauko on sujunut? No tosi hyvin. Ehkä en sitä nyt tarvitse. Tai mä en tiedä. Vauhti on ollut todella sopiva. Olisi voinut ehkä olla sopivampikin. Ja tämä on ihan hyvä. Asia selvä. No niin, 6 kilsaa takana ja 4,5 tuntia mennyt. Miltä tuntuu nyt? Tosi hyvä. Jaksaa, energiaa on. Okei. Sä oot näköjään urheasti kantanut mun laukkuakin jo jonkun aikaa. Minne me nyt sit ollaan oikein menossa?
No niin. Mitäs tapahtuu? Me keitetään täällä kärpäsiä. Kärpäsiä? Eikö meillä pitänyt olla jotain pastaruokaa? Tää on paljon terveellisempää. Okei. Jos se on sun annos. Ai joo, kauanko sitä pitää keittää? 7 minuuttia. No miltäs Satu se näyttää se vessekkeni? Aika pahalta. Miltä se trangialla kokkaaminen tuntuu? No tää on yllättävän helppoa. Okei. Mitäs sä tarjoilet meille tänään? Kärpäsiä. Okei. Säätyyppi on muuttunut. Tavattiin tuossa 45 minuuttia sitten yksi saksalainen nuori nainen, joka vaelsi yksin ja kertoi, että myrskyä on luvassa tai ainakin vettä. Niin minkälainen tilanne nyt on meidän naispuolinen väki? Haluaisitko te kommentoida? Miltä nyt tuntuu? 4 kilsaa. 4 kilsaa. Et meillä on koko aika vaan 4 kilsaa jäljellä johonkin. Joo. Mut meillä vaan on 4 kilsaa jäljellä. Mitä sä sanoit, että äsken? Niin, että siellä vielä koti on. No niin, polvi on vähän ottanut asemaa, no ei nyt kirjaimellisesti, mutta alas tuleminen rinteistä tuottaa jo aikamoista vaivaa. Ja nyt meidän terveydenhoitaja tässä paikkaa parhaan kykynsä mukaan. Vihdoinkin asfaltti. Asfaltti. Pussataanko Jenni? Ei kykene menee alas. Takana 22 kilsaa ja
14 tuntia 40 minuuttia. Mitkä on fiilikset nyt? Hyvä reissu. On kyllä niin poikki. Mikäs tilanne Jennulla? Ruokaa jo. Ihanaa. Entäs Gammon? Okei. Okay.